Olkaa hyvä. Tää on hirveän kätevä, tämmönen pitempimallinen. Joo, kyllä. Ai pahus, skorpioni! VQC-kat. Olle, no niin, otetaan nosta jalka. Kenkä pois. Se on kyllä sukaksi pikkusen omituisen maku. Ei niin, sukupuolenvaihdosleikkaukseen, se käy ihan tosta noin vaan. Saatko yhteen? Kannattais meidän kuitenkin ehkä käyttää tätä. Ehkäisy. Okei, ja sit yksi juttu vielä tavallaan niinku Pois vaan sieltä näyttämään. Kolukon! Omenoita niin voi poimia. Tää on Arttu Harkin keksintö Rapulasta. Mä luulen, että me saadaan se marsu kiinni tällä uudella. Ja nyt me ollaan Olympiastadionin yläpuolella. Odotas hetki. Sulla on sydän tossa.